in the box? Täällä sitä nyt ollaan kauniissa Orajärven maisemissa pikku pyörälenkillä testaamassa nyt tää minun uutta Cannondalen Topstone 1. Hommasin uuden pyörän. Mä kerran kävin jo tällä testiajolla ja sitten jouduin säätämään jonkun verran noita vaihteita, mutta nyt sitten pidin pikku tauon. Tässä nyt on vielä vaikka kuinka paljon säätämistä, kun piti tuota satulaa vähän säätää ja katsoa vähän korkeuksia muutenkin, että tässä nyt on 15 kilometriä ajettu. Se pikkuhiljaa alkaa huomaamaan, mitä tälle joutuu tekemään sitten. Mutta kyllä tässä rupeaa nyt olemaan säädöt aika hyvin silleen, että omalle kohdalle kohillaan. Tosiaan mulla oli tuossa toukokuun juoksulenkit oli ihan hyvin. Mulla oli siinä 240 kilometriä treeniä. Okei, siinä oli vähän pyöräilyä ja jonkun verran kävelyä, mutta suuri osa oli juoksua. Toukokuun oli tosi hyvä treenikuukausi. Ja nyt sitten kesäkuussa mulla meni vähän se kesäkuun alku susille. Mulla oli siinä kesäloma ja piti lähteä käymään reissussa tuolla Pohjois-Savossa. Ja sitten sen jälkeen suoraan takaisin Sodankylään filmifestareille. Niin siinä nyt meni 9 päivää. Ei tullut treenattua yhtään, mutta mä oon ottanut tosi hyvin kiinni tässä kesäkuun loppukuusta. Että on saanut 140 kilometriä melkein juoksua. Plus nyt sitten tämä kesäkuun viimeisen päivän pyörälenkki tähän päälle. Oli tosiaan toukokuussa vielä tuo Koroksen kello, millä mä mittasin noita treenietäisyyksiä. Mutta sitten kesäkuun alussa vaihoin tuohon Garminin kelloon sitten. Että ajattelin testata, että millekä tuo Garmini tuntuu. Ja toistaiseksi on ollut kyllä tosi hyvä kello, ei siinä mitään. Ja tämä mulla on mukana sitten, kun mä lähden sinne Ylläksen Ultralle. Ja kyllä mä uskon, että tämä antaa tosi hyvää dataa. Ainakin tähän mennessä on antanut, mitä minä olen kuukauden tätä nyt käyttänyt. Hirveästi valikoita on. Siinä menee viikko, kun tutustuu niihin valikoiden käyttämiseen ja kaikkeen muuhun säätämiseen. Kyllä mä uskon, että mä alan olla ihan ok kunnossa siihen Ylläksen juoksua varten. Tosin jännittää ihan sikana. Ainahan se jännittää tuommoiset satasen matkat, eihän siinä ihan hullua touhua. Mikään määrä treeniä ei kyllä poista sitä jännitystä, se on ihan varma juttu. Mutta on tosiaan itselle ensimmäinen oikea pyörä. Siis onhan mulla pyöriä ollut ja se edellinen hybridi, white hybridi mikä oli, niin sekin oli ihan ok pyörä, mutta ei se mikään kunnon graveli ollut. Ja kyllä minä sillä 8 vuotta ajelin, että hyvin palveli, ei siinä mitään, mutta kyllä tämä graveli on nyt Cannondale, niin ihan nextillä levelillä. Nyt voi sanoa oikeesti, että on kunnon pyörä. Tällä ihan mielellään lähtee treenaamaankin sitten tämmösiä pitempiä pyörälenkkejä. Ei se mitään. Hoidetaan lenkki loppuun.
on tässä Cannondalessa kyllä niin armoton tuo satula, mikä tuli tässä pyörän mukana, että pakko oli ostaa itsellekin nyt vaippahousut tätä varten. Ei saakeli, että kuolio tulisi 5 minuutissa, jos ei olisi noita vaippahousia. Niin kuin minun vanha autokoulun opettaja aikoinaan sanoi, että pitää varoa näitä triko-ohjuksia, niin nyt minustakin on tullut triko-ohjus. Ai ai ai. Pyydän jo anteeksi autoilijoilta etukäteen. Olen pahoillani. Koittakaa kestää.